Työhenkilö.
Pekka, kato. Wow. Täällä on Pekka sullekin kypärä. Mahtuuko tää päähän? Mutta tästä on sun oma pite pois. Kato nyt. Tadaa! Valmiina hommi. Hei, kato Pekka. Tuolla on vieläkin jotakin täällä. Saha! Kuule Pekka, mä olen aina halunnut rakentaa majan. Tai talon. Rakennettaisiko joku majatalo? Majatalo, joo. Aletaan se rakentaa. Laittakaa salat riffelle. Mitähän täällä nyt oikein on rakennettu?
kaasulla. No tommonen aika hieno maija vai mitä sanot? Saanko esitellä? Minä olen Tarja Talonen rakennustarkastaja. No Tarja Talonen, hauska tavata. Eikö se olekin aika hieno talo? Kyllä kerta kaikkiaan hieno, mutta oletteko te saanut luvan siihen? Joo, kato. Kyllä äiti sanoi, että Pekka, sinä saa kyllä rakentaa niin monta majaa kuin haluat. No entäs isä? Joo, isä vasta sanoikin, että rakenna vaan, tossa on sulle sahaa ja kaikkea. Kyllä. No niin, katsotaanpa sitten tehdään semmoinen kuntoremontti. Kokeillaas. No juu, kyllä se kelpaa. Mutta miten sitten sen homeen kanssa? Anteeksi. Niin, onko tässä hometta tässä rakennuksessa? Ei muuta kuin juustossa ehkä, jos unohtuu jääkaappiin tai sinne. Aivan. Sinihome, juustossahan on hometta. Kyllä, kyllä. Sitä näyttää olevankin tuolla keittiön pöydällä. Kyllä. No mitä sitten, mihinkään käyttötarkoitukseen tämä tulee, tämä rakennus? Seikkailuun. No hyvä. Kyllä tämä nyt menee ihan näiden EU-direktiivien mukaan, mutta onko teillä direktiivin mukainen majava? Kiintiömajava? Ei. Mistäs? En tiennyt, että sellainen täytyisi olla, kun rakennetaan majaa. Totta kai täytyy olla kiintiömajava, mutta minulla on ratkaisu tähän asiaan. Hetki vaan. Nyt täältä sitten. Täältä kyllä nyt rupeaa tulemaan tämmönen majava tänne. Noin tossa noin. Moikka, terve. No niin, nyt minun osuuteeni on tässä valmis, että morjesta pöytään vaan. Pitäkää hauskaa seikkailussa. Morjes. No, päivää. Päivä. Pekka. Päivää. Päivä. Kuka se sinä oikein olet? Joo, olen Mauri Majava. Kyllä. Tarvitseeko sinä jotakin? No nyt kun te olette te Mauri Majava siinä, niin minä olen Pekka ja minä seikkailen, niin mikä se Majava sinä olet? Majavoittuna siinä miehiäsi. Onko sinulla jotakin erityistaitoja tai jotain? No kyllä, mä voin rakentaa ihan mitä vaan. Mä osaan rakentaa kaikkia. Totta kai. No sitten vähän kokeillaan. Mitäs se onnistuisi musiikin kerran? Hop, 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 hop,
kiitos. Annetaan se aplodit. Mä olin majalla. Osaatteko te heittää tonne laukkuun se pallo? Heitä tonne laukkuun. Yeah! Ei kiitos. Hei, mäkin osaan temppuja. Odotas, mä etsin täältä. Mä näytän sulle, saisiko musiikkia. Kiitos lisää. Otas tosta kiinni. Mä olen harjoitellut tätä trapetsia. Sinun kanssa se oli tosi hauska tänä. Kiva. Sanotaan Mauri Majavalle heipat ja nähdään ehkä toisella kertaa. Lauletaan siellä mun biisi. Opetetaan se tolle Maurillekin. YK ja YKK. Heippa!